Joo. Joku kompastu. Mitra ei saa tuota kyllä millään. Jasu saa sen jälkeen Arkealius, kun viesti siellä omassa maassa. Lyllertänyt nyt. Kila miehet 19 sarjan 40 metriä kiekkoa lähtee sieltä Turun Urheiluliiton toimesta, eli Sakari Palanen veti tuon ykkösosuuden hyvin. Vaihto ei mennyt kovin hyvin, mutta nyt sitten takas suoraan Turun Urheiluliitto nousee siellä kohti kärkeä ja onkin jo tässä vaiheessa jälleen johdossa. Kun seuraava vaihto edelleen Turulle tuo vaihto menee hyvin. Nyt sieltä myös sitten noustaan keskivarrolta. Näin tullaan viimeiseen vaihtoon Turun Urheiluliitto. Kuusi vaihtoa. Turun Urheiluliitto seuraa ykkönen. Keskivarrolta sitten 4 seuraa ja sitten meni tiukaksi. Ilmeisesti